Chào mẹ con. Hei. Mẹ con đã có lấy xem. Moi Moi. moi, tervetuloa. Mitä kuuluu? Hyvä Kuuluu. kuuluu. Hyvä kuuluu, no niin hyvä. Joo. Hyvä kuuluu vallakin. Kuinka moni teistä on Suomessa? Onko teillä sama kello kuin mulla? Mulla on nyt vähän yli 8. No siellä on Remiä ainakin. Oletteko sinne Siellä on Apollo 11. tai koita vanhemmat? Puoli 10:00. Joo, 9:30 vai onko 10:30? Joo, 11 Joo. vain 11. Joo, 10:30, joo. Ja Elhamilla on sama kello kuin mulla, eikö niin? Joo, No sama niin. kello. Joo. Okei, hei, tervetuloa. Aletaan hommiin, aletaan töihin. Meillä on tänään aiheena pukeutuminen, vaatteet, pukeutuminen. Ja mennäänpä tästä heti töihin. Meillä on tässä lämmittelytehtäviä ja katsotaan kuinka paljon tehtäviä ehditään tänään tehdä. No ehkä Elham, sä voit olla eka. Elham, mitä sä tykkäät laittaa päälle? Nyt on syksy. Missä vaatteissa sä viihdyt syksyllä? Minun. Joo, Elham Joo, aloittaa. minä pidän laittaa valea mekkoon, koska ilma on tumma, ilma on pimeä ja minä haluan olla iloinen aina Joo, okei. ja sen takia minä yritän laittaa päälle valean mekon ja mutta takkia takkia esimerkiksi ja ja minä myös minä tykkään kokeilla erilaisen mekot. Esimerkiksi ensimmäinen päivä minä laitan päälle häme. Joo. Ja sitten housut. Joo. Joo, eli sä vaihtelet vaatteita. Joo. Hameen ja sitten toisena housut. Joo. Okei, joo, hyvä. Kiitos. Entäs, no Pascal, mikä sulle on tärkeää, kun sä ostat vaatteita siinä ostovaiheessa? Minä katson. Minä katson koko. Joo, totta kai. Kokoa ensin. Mä katson paina. Onko painava? Ahaa, joo, my koko. width. Joo. Mut sun painoa vai sen vaatteen painoa? Okei. Okay. Your ja own clothes weight. Yeah, ja minä katson asteita. Onko asteita? Mitä weather on? Weather. Säätä. Joo. Joo, minä katson säätä, kun minä ostan vaatteita. Okay. On tärkeää Suomessa, on tärkeää Suomessa, koska kun se on talvi, sinun täytyy laittaa
Onko lämpempi? Joo, laittaa. Tämä on vaikea pitkä sana, lämpimämpiä vaatteita. Lämpimää vaatteet. Joo. Mm. Ja kyllä. Mä katson päätä, kun ostan vaatteita Suomessa. Joo, joo. Eli se on, onko ja kesä? Ja kokoa ja painoa. Joo, mutta et katso hintaa. En katso, koska olen tosi rikas. Okei, no niin, selvä. Hyvä, ei tarvi. Hyvä, selvä, kiitos. Usein mä ostan vaatteita. Se on kirputorilla joskus. Joo. Se on ekologista. Se on tosi halpaa. Minun ei taitu katsoa hinta. Joo, silloin ei ehkä niin paljon tarvi katsoa. Joo, tosi hyvä. Kiitos, Pascal. No, ja tervetuloa Asi mukaan. Moikka, kiitos. Anteeksi, että mä olen myöhässä. Ei haittaa mitään, ehdit ihan hyvin mukaan. Me puhutaan vaatteista, mä kysyn sinulta myöhemmin. Joo, kiitos. Myöhemmin sitten, mutta ehkä Remia seuraavaksi. No, mä en tiedä, onko Intiassa sama, mutta Suomessa meidän täytyy aina, niin kuin Pascal kertoi äsken, niin erilaiset vaatteet kesällä, erilaiset talvella. Onko Intiassa sama juttu, että jos sää vaihtuu tai on talvi tai kesä, niin pukeudutko sä eri tavalla? Intiassa myös neljä eri vuoden aika. Yleensä mä aloin valmistautta. Ilmaston muuttumista hyvin aikaisin. Mä puhdista kaikki vaateet ja pitäne turvallista paikassa. Ja ottaa ensi kuoden vaateita. Ensimmäisesti talven vaateita. Talvi vaateita. Joo. Talvella me tarvitsemme paljon vaateita. Joo, koska on kylmä sää. Kyllä. Joo. Onko teillä Indiassa Indiassa ei ole paljon kylmää, mutta asteita tulee human asteita. Joo, joo, ja se voi tuntua, koska siellä ei ole ehkä samanlainen lämmitys kuin Suomessa, niin se voi tuntua tosi kylmältä sisällä. Mm. Ehkä, joo. Onko teillä villasukat siellä? Villasukat, ei. Joo, pitää lähettää sinulle. Joo. Mulla on villasukat. Okei, joo. Villasukat. Talvella Suomessa on hyvä olla monet villasukat, mutta varmaan Intiassa myös, koska +10 se ei ole ehkä sisällä ainakaan niin. Niin. Onko teillä sitten kaasulämmitys? Onko gas warming? Warming. Joo. Talossa sisällä, onko? Pieni saukko. Ahaa, joo. Kone. Joo, okei. Joo. Indestra. Joo, sähkölämmitys. Joo, okei. Hyvä, kiitos. No, Sredvis,
Millainen on sun lempivaate? Mistä sä tykkäät? Minä haluan kauttaa farkkuja, hameita, tipaita. Sitten Intiassa meillä on paljon perinteinen vaatteita. Sitten Intiassa meillä ei ole kaikki viudenajat. Enimmäkseen täällä on kuuma ja ilmasto. Sitten mä pidän mustasta ja ruskia. Aha. Ja moderni makkoa. Et käytä niin paljon traditionaalisia vaatteita. Joo. Okei. Ja sä käytät myös farkkuja. Joo. Hyvä. Kiitos. Saima, haluatko puhua? Mä kuulin, että sulla on siellä pieni lapsi takana. Voitko puhua tai haluatko puhua? Muistan, kiitos. Joo, mä kuulin. Joo, voit puhua. No hei, millainen tyyli ja millaiset värit kiinnostavat sua? Millainen tyyli? Moderni, vanhanaikainen, rento. Tyyli. Tyyli, style. What kind of style? Onko se niin kuin trendikäs vaate vai onko sulle tärkeää, että se on mukava vai sporttinen? Millainen tyyli? Style, what kind of style? Tukkaan minun potimas vaatetta. Joo. Mun uskonto vaatetta on tosi pitkä. Mikko tavallisesti. Mikkoa. Joo. Joo. Eli mun uskonnon vaatteet tai pukeutumiseen ehkä voi sanoa kuuluu tosi, tosi pitkä mekko. Joo, onko värit tarkkoja? Värit on valkoinen, samallisesti musta. Joo, valkoinen ja musta. Joo. Tavallisesti. Joo. Mutta kaikki haluan itse. Kaikki valitsevat itse. Yeah. Okei, joo. Onko muuta kuin mekko? Onko joku huivi tai... Huivi on myös, joo. Joo, huivi. Mä kirjoitan tuohon. Huivi myös. Joo, voiko huivi olla värikäs? Musta ja vaatetta. Okei. Joo. Okei, hyvä. Kiitos. Kiitos, Saima. Ja Asi vielä sulle. No sä saat valita täältä. Täällä on vielä monta kysymystä. Voit ehkä, haluatko kertoa, mitä sä laitat päälle juhliin, kun sä menet juhliin? Joo, se riippuu juhlista, mutta mä tykkään tosi paljon mekosta. Ja... Ja esimerkiksi haamesta. Ja, mutta joo, se riippuu. Jos se on esimerkiksi se on yritysjuhla ja uuden vuoden juhla yrityksessä. Se voi olla vähän virallinen. Joo, virallinen vaatteet tai meko tai tai housut pusero ja housut mutta esimerkiksi se hääjuhlassa
Joo, mä laitan mekko. Joo, mä sanon. Joo. Onko sulla materiaalilla merkitystä? Juhlissa mä yritän laittaa hyvä materiaali, että se on mä en tiedä, se näyttää hyvältä ja kallilta. Materiaali. Joo, mä en tiedä mitä sanoa. Joo. Hyvä, hyvälaatuinen ehkä. Joo, näyttää. Hyvälaatuinen. Joo, joo. Mutta arkielämässä minä tykkään tosi paljon luonnon materiaali, esimerkiksi vallila tai pellava materiaali. Joo. Pellavasta villasta. Joo. Villa, joo, villa. Niin, joo. Tykkäätkö silkistä? Silki on hyvä, mutta se on vähän vaikea pitää huolta. Niin, totta. Joo. Ja minä en ole hyvä vaatteen huoltamisesta. Joo. Joo, silki on vaikea huoltaa. Se on, joo. Joo. Mulla on ihan sama. Mä ostan tosi harvoin sellaisia vaatteita, joita täytyy pestä käsin, koska mulla ei ole aikaa siihen. Niin. Joo. Okei, hyvä. Lämmittelytehtävä oli. Joo. Pascal voi sanoa. Joo. Vähän asiaa. Ole hyvä. Tavallisesti mä tutkan laita Afrika peleten vaateita. Joo. Sinä voisi katsoa meidän katsoa netistä Diana. Ahaa. On tosi hyvä vaateita. Joo. On nyt kansainvälisen vaateita. Joo. International competition. Kansainväliset kilpailut. Kilpailut, kansainväliset kilpailut. He laitavat sama vaateita. Vaateet. Onko niitä vaikea hoitaa? Onko afrikkalaisia perinteisiä vaatteita vaikea hoitaa? Täytyykö olla joku spesiaali? On pieni painava. Joo, ne ovat vähän. Onko oikein, jos mä sanon, on pieni painava vatalossa? Joo, oikein, joo. Ne ovat vähän painavia päällä. Mä sanoisin vaan, että päällä. Mulla on paita päällä, mulla on housut päällä. Ne afrikkalaiset vaatteet ovat vähän painavia päällä. Joo. Okay. Joo. Hyvä. Okei, kiitos. No sit tässä on juuri tämä, mitä mä sanoin äsken, että mitä sulla on päällä. Ei käytetä sitä vartalosanaa, vaan mitä sulla on päällä. Kun sä menet vaikka kuntosalille. Mitä sulla on päällä, kun sä menit kuntosalille? Otetaan ihan pari näistä vaan. Ehkä haluatko Elham sanoa, menetkö sä kuntosalille joskus? Ylsenä minä yritän laittaa päälle vaatteet, sopii urheilulle ja kengät
can get a tattoo or la comfortable. Olla mukavat. Mukavat, joo. Mm. Olla mukavat tai onko tyytyväinen? No tyytyväinen on ihminen, mut kenkä voi olla mukava. Mä luulen, I don't know what kind of would be happy shoes. Oh yeah, sorry. Joo, mutta voi olla mukavat. Ne on comfortable, ne on niin kuin mukavat kengät, niin sopii paremmin. Ihminen on tyytyväinen ja kengät enemmän mukavat. Joo, hyvä. No entäs, mitä sä laitat päälle, jos sä menet mummon syntymäpäiville? Haluuks Remia kommentoida tätä syntymäpäivää? Mä laitan puku. Mä pidän laittaa perjantainen Indian vaate, kun mä menin mummon syntymäpäivälle. Joo. Indiassa on paljon perjantainen vaate ensimmäiseksi sari. Sari. Se on hyvä näköinen. Joo. Kyllä, mummon syntymäpäivä. Mä laitan valkoinen puku. Valkoisen puvun, okei. Joo. Joo. Joo, valkoinen väri on aika arka. Arka. Tiedättekö, mikä on arka? En tiedä. Kuka tietää? Arka. Se on semmoinen... Koska meidän maassa mumu on, erityinen ihminen. Joo, joo. Ja kyllä se varmaan on kaikissa maissa erityinen ihminen. Joo. Okei, hyvä. Kiitos. No, otetaan vielä. Itse asiassa mennäänpä eteenpäin tästä, niin me päästään tekemään tilanteita. Otetaan tilanteita. Ja tämä voisi tulla nyt ehkä... Mä luulen, että Asi on nopea nappaamaan tästä jonkun. Niin, sä voisit katsoa täältä yhden. Sä voit ottaa tämän numeron 1, jos se sopii. Tai sitten jos ehdit vähän katsoa täältä, niin ota 1 situaatio ja mitä puhut. Ja kaikki muut voi katsoa sieltä myös samaan aikaan ja valita oman numeron situaatio. Mutta sä saat asia aloittaa. Joo, mä voin kokeilla yksi. Joo, okei. Okay. Moikka, voisitko auttaa minua? Minä en voi löydä tämän mekon M-koko. Siellä on S ja L-koko, mutta verkossa mä näin, että se on M-koko on saatavilla. Oh, okay, joo. Joo, saatavilla, mutta mä en voi löydä sitä. Joo. Mä jätän vaan sen voi sanoa, koska mä en löydä sitä. Mä en löydä sitä, joo. Joo. Kaupassa, joo. Joo, okei, okay, hyvä. Se tuli nopeasti, kiitos. No nyt ehkä Remia on ehtinyt, ja sä olet ehkä ehtinyt katsoa, löytyykö täältä sinulle sopiva tilanne. Numero 2 voi olla, tai sitten mikä numero vaan. Ehditkö katsoa? Mä autan, jos tarvitset apua.
numero 6 man haluat sovittaa. Mitä tarkoittaa sovittaa? Joo, you want to try. Haluat sovittaa. Haluat sovittaa vaatetta. You want to try some clothes. Mutta et tiedä, tiedätkö mikä on sovituskoppi? Anteeksi, voitko auttaa minua, missä on sovituskoppi? Mä haluan sovittaa tämä vaatetta. Minä ajattelen, että se ei ole sopi minulle. Se on erittäin mitä sano for loose clothes. Mikä? Loose clothes. Se ei ole sopi. Joo. Se voi olla ehkä tiukka tai se voi olla joo, se on se, no mä kirjoitan tähän vaan, että se ei ehkä sovi mulle. Ja mä haluan varmistaa tai mä haluan kokeilla. Joo, tosi hyvä. Joo, kiitos. Kiitos Remia. No sit Saima, löysitkö sä täältä sulle sopivan? Ehditkö katsoa? Tai jos Saima ei ehtinyt, niin Sredvis, ehditkö katsoa? 10. 10. Joo. Hyvä. Menen kauppaan ja sanon, hei, Mekoni. Mekoni on liian iso. Voitko vaintaa tai antaa toisen? Joo. Voinko vaihtaa sen? Actually, itse asiassa se tapahtuu mulle koko ajan, kun tilan verkossa. Okei, okay, joo. Sitten sun täytyy opetella, ainakin jos Suomessa tilaat suomalaisesta verkkokaupasta, niin mitä sä kirjoitat. Joo. Vaihdetaan tähän, koska tuossa oli, laitetaan vaikka, että T-paita. Mun T-paita. T-paita on liian iso. Koska siellä oli T-paita, niin on hyvä, joo, että vastauksessa on se sama. Joo, joo, mutta muuten tosi hyvä. Joo, okei. Kiitos. Kiitoksia. No Elham, haluatko ottaa tilanteen? Okei, numero 2. Joo. Anteeksi, moikka. Mä olin täällä 2 tuntia sitten, mutta minä lähdin, koska minulla oli kiire ja minä valitettavasti minä unohdin minun repo. Mutta nyt minä palaun. Palaan ja minä en voi löytää sen. Voisitko auttaa minua? Jos mahdollista tarkistaa, jos mahdollista, voitko tarkistaa vastaanoton, ehkä minun repu on tänne. Siellä, yes. Joo. So, kun, jos sä sanot niin kuin täällä, tai sitten tuolla, ja sitten kun täällä
tuolla, ja sä, kun sä puhut samasta asiasta toisen kerran, niin sit sä sanot siellä. Joo, kiitos. Joo, ne on hyvä. Joo, tosi hyvä. Unohdin mun repun, ja nyt mä palaan, en löydä sitä. Voisitko auttaa mua? Tuossa ehkä ei ole pakko sanoa, jos mahdollista, koska sä sanot täällä jo kohteliaasti, että voisitko tarkistaa kassan, että tulee tavallaan niinku tupla politeness. Se on niinku kaksi kertaa. Joo, mutta ihan hyvä. Kyllä. Okei, kiitos. Onko Pascalilla seuraava? Löysitkö? Joo, missä tilanteita ovat? Näetkö tässä screenillä? En näe mitään. Okei. Oletko mobiilisti? Ei. Normaali puhelin. Okei. Joo. Mä jaan tämän screenin uudestaan, niin katsotaan, näetkö nyt? En näytä. Ai jaa, okei. Mä kirjoitan tänne koko ajan paljon. Okei, joo. Mä luulen, jos sä sormella haet sieltä sun puhelimelta oikean kohdan, niin sä löydät myös tekstit. Mutta ei se mitään. Mä annan sinulle tilanteen. Sä voit kuulla. Mä katson nyt. Okei, no niin, joo. Odota. Joo. Esimerkiksi vaikka toi... Olisi aika hyvä toi numero 4. Kun mä odotan. Toi alennus, 70% alennus. Okei. En tiedä miksi. Kaupassa on 70% alennus, mutta joo, sä katsot joku vaate, siinä ei ole hintalappua, ei lue mitä se maksaa. Ja sä haluat kysyä kassalta, onko tämä 70% miinus vai normaali hinta. Mitä puhut? Olen kiinnostunut. Tämä vaateita, onko 70% alennuksia? Joo. Onko oikein? Joo. Joo, se käy näin. Kuinka maksaa tämä vaateita? Joo, kuinka paljon? Sano mulle, kuinka voin maksaa. Joo, kuinka mä voin maksaa. Sä voit kysyä, että mitä se maksaa, ja sitten jos sä kysyt, että kuinka mä voin maksaa, niin se tarkoittaa kortilla, käteisellä tai jotain, mutta mitä okay se maksaa. Niin toi on ihan hyvä toi kysymys, kuinka paljon tämä vaate maksaa. Se riittää siihen. Joo, hyvä. Mutta mä voin lisää. Mitä on perushinta? Joo, mikä on perushinta? Joo, mikä on perushinta tai mikä on normaali hinta? Joo, hyvä, kiitos. Okei, normaali hinta. Joo, perushinta käy. Se on ihan ok. No niin, sitten meillä on vielä ainakin Saima. Voitko puhua? Löytyykö sinulle sopiva situaatio? Mikä on hyvä? Ehkä Saima, sä voisit ottaa numeron 5. Sä haluat joku tietty materiaali. Se voi olla vaikka puuvilla, tai se voi olla silkki, tai se voi olla villa, tai joku materiaali. Sä haluat kysyä sitä kaupasta. Mitä puhut? Okei. Saima ei varmaan voi puhua.
onko löysitkö Sridvis sulle sopivan situaation? Sridvis. Joo. Okei, mikä numero? Viisi. Viisi. Joo, hyvä. Mitä puhut? Joku materiaali, mutta et tiedä missä se on. Hei, matukan cotton puu, I don't know the name. Puuvilla materiaalista, cotton material. Joo. Onko teillä? Joo, onko teillä puuvillaa materiaalista? Joo, onko teillä puuvillaa ja mikä vaate? Onko housut, takki, hame? Tipeitä ja joo. Farkut. Joo, onko teillä farkut ja teepaita. Ja sit voi sanoa puuvillasta. Puuvillasta, okay. Joo, okei, okay. Hyvä, kiitos. So, how to say polyester material? Polyesteria, se on ihan sama. Okay. Onko teillä polyesteria? Onko sama vaate polyesteriä? Okay. Joo, kiitos. Hyvä. Okei, kiitos. Haluatko joku vielä jonkun tilanteen vai mennäänkö seuraavaan tehtävätyyppiin? Haluatko joku vielä vai ollaanko me valmiit tämän tehtävän kanssa? Voinko kysyä jotakin? Kaksi numerossa se sanoo, että anna tuntomerkit myyjälle. Joo. Mitä se näyttää, mitä joo. Se reppu näyttää. Sanoo, että esimerkiksi mikä väri tai mikä... Joo. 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 Miten sä kuvailisit, jos sulla on joku reppu, niin mun reppu näyttää miltä? Mun reppu on, on pieni, esimerkiksi pieni keltainen reppu. Joo. Ja, mitä sen päällä... Sen päällä, mä voin sanoa. Sen päällä on kukat. Joo, kukkia. Joo, tai sä voit kukkia. Sanoa, siinä on kukkia. Siinä. Siinä on, joo, siinä on kukkia. Joo, joo, siinä on kukkia. Ja mitä siellä on sisällä? Sisällä on... joo, siellä sisällä on on pieni raha rahapussi. Joo, joo, rahapussi ja mun mun tabletti. Joo, oi voi, sitten on parempi että se löytyy. Joo. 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 Ja nyt toi on hyvä esimerkki, että jos sä sanot että sen päällä on kukkia. Ja sitten jos sä sanot, että siinä on kukkia, niin mikä ero? Siinä on. Sen päällä on, on on top, joo. Joo, joo, joo. Eli joo. Tässä on, tää on nyt tämän päällä, mutta sitten täällä, jos tässä materiaalissa on kukan kuva, niin siinä joo, on kukkia. Joo, siinä on kukkia, niin. Joo, siinä on se on eri. On. Oikein, joo. Joo, tosi hyvä. Hienoa, kiitos. Kiitos. Mennään eteenpäin. Ja
Nyt mulla on täällä taas tämä viimeinen osasto, eli nämä kertomistehtävät, ja mulla on vielä mielipide. Sä voit ottaa mielipiteen tai kertomisen, mutta nyt mun täytyy ehkä, mulla ei ole tätä nyt sillä tavalla jaossa, niin sä voit nyt hetken aikaa katsoa näitä mielipidekysymyksiä, ja jos täältä löytyy sulle joku hyvä mielipide, lempivaatekauppa, eettinen ja ekologinen pukeutuminen, onko laatu sulle tärkeää vai että hinta on pieni, onko se sulle tärkeää, mielipidekysymykset, ja sitten täällä on storytelling, kertominen, vaatekaappi, millainen sun vaatekaappi on sisältä, mitä se sisältää, tai B, mistä sä ostat vaatteet ja miksi, jos sä olet hyvä tekemään itse vaatteita, voit kertoa siitä, tai jos sulla on joku hauska tarina, kun sä olit vaatekaupassa, niin voit kertoa sen. Niin valitse yksi, ja mä luulen, että me ei ehditä ehkä korkeintaan aika lyhyt, ehkä minuutin mielipide tai tarina. Mutta voit valita, mikä sulle sopii, ja kuka on valmis ensin, niin voi aloittaa. Mä valitsen A. Joo, ole hyvä. Suosikki vaatekauppani on Max. Koska tällä kaupalla on monia sivulikkeita. Mitä siellä on? Brändejä. Branches. Brändejä. Joo. Kaupassa on valtava kokkelmia. Usinda muotia. Like fashion. Joo. Teillä on myös kokkelmia suosittuja merkkejä. Joo. Joo. Eli sä olet selvästi trenditietoinen. Joo. Seuraat muotia. Sitten tällä kaupalla on many branches. Mitä se sanoo? Branches. Onko ne niitä brändejä? Branches. Hyvä. Joo, kiitos, kiitos. Kirjoitinko mä oikein, onko se Max? Kuulinko mä oikein? Joo, oikein. Okei. No niin, hyvä, kiitos paljon. Kuka on seuraava? Mä. Ole hyvä. B. Mm-hmm. Mä haluan tuoda vaatteita verkossa, koska olen todella huono ostoksilla, koska se vie paljon aikaa, mutta mieheni, hän nimi on Dilip, ja hän rakastaa shopailla. Okei, se on teillä toisinpäin rakastaa. Shoppailua. Joo, hyvä. Haluatko lisätä vielä?
Mä olen Sredvis ihan samanlainen kuin sinä. Mä inhoan käydä vaatekaupassa ja tilaan aina internetistä. Ja mulla on ihan sama probleema kuin sinulla. Mä usein tilaan ja ei sovi. Mutta minun mieni aina kaupassa. Joo, no niin, hyvä on balanssi perheessä. Joo, hyvä, kiitos. Kiitos. Kuka on seuraava? Minä voin yrittää kolmen vaihtoa. Joo, joo, okei. Okay. Okei, minun äiti on ompelija ja lapsena hän luuli että se on parempi, se oli parempi, jos minä voin tehdä itse vaatteeni. Siksi hän opetti minua tehdä ja laittaa hämeen. Alusta minä en pitänyt tehdä sitä, koska se oli tosi vaikea. Minä ajattelin, että se oli vaikea, mutta lopulta minä tykäsin minun vaatesta. Joo, ne olivat varmasti uniikkeja. Kenelläkään ei ole samanlaisia vaatteita, jos ne tekee itse. Joo. Kyllä. Mulla on vähän sama juttu. Mun äiti teki paljon vaatteita ja hän teki, kun mä olin lapsi, niin mulla oli aina äidin tekemät vaatteet. Ja joo. Aina oli uniikit vaatteet. Joo. Vieläkö sä teet itse vaatteita? Teetkö nyt aikuisena? Teetkö itse? Ei vielä. Joo. Joo, ei tällä hetkellä. Joo. Joo, ehkä joskus. Kiitos. Joo, kiitos. Kiitos. Kuka on seuraava? Saa ottaa myös mielipiteitä, jos haluat toiselta sanoa. Minä haluan kokeilla mielipide. Voinko nähdä? Joo, se on hyvä. Minun mielestäni se on hyvä idea, että me ihmiset yrittää ostaa laatua vaateita, että se kestää enemmän aikaa ja sitten me en tarvitsemme ostaa paljon vaateita, koska se ei ole hyvä ympäristölle myös ja se en tiedä, koska se ei ole hyvä ympäristölle. Ja se on hyvä myös
raha säästämisestä. rahan säästämiseen. Mutta valitettavasti nykyään koko maailma menee suuntaan. X suuntaan. Mihin suuntaan? Joo, suuntaan, että se kannustaa ihmiset ostaa enemmän materiaalia ja tuotteita. Ja se se ei ole hyvä tulevaisuudessa. Mä kirjoitan vielä loppuun tähän. Joo, hirmu hieno mielipide, ja sä sait tähän jo sellaista abstraktiotasoa, mitä siellä keskitasolla vaaditaan. Eli se on hyvä, kun sä puhut tämmöisestä niin kuin globaaleista ilmiöistä ja mihin suuntaan maailma menee siihen suuntaan. Maailma menee siihen suuntaan, että se kannustaa ihmisiä tekemään asioita. Ja sitten jos sä haluat vielä laajentaa ja kehittää sitä sun mielipidettä, niin yritä katsoa sitä tästä näkökulmasta ja sitten vielä toisesta näkökulmasta, niin silloin sä saat siihen eri perspektiivejä. Esimerkiksi voisi vielä laajentaa, jos aika riittää, että on sellaisia ihmisiä, jotka boikotoivat kulutusta. Sä puhut jo tässä vähän siitä kestävästä elämäntavasta. Että se, että sä olet säästäväinen, niin se on globaalisti säästäväistä, mutta se on myös sun oma talous hyötyy siitä. Ja voi yrittää miettiä, että löytyykö siihen vielä eri näkökulmia, mutta tosi hieno mielipide. Niin, niin. Kiitos. Voinko kysyä jotakin? No. Mä haluan sanoa tässä tilanteessa esimerkiksi hyvä puoli ja huono puoli. Miten mä voin sanoa esimerkiksi hyvä puoli? Mitä on hyvä puoli tässä tilanteessa? Mä en tiedä. Joo. No, sitä voi sanoa aika monella tavalla, mutta esimerkiksi vaikka niin, että hyvät puolet semmoisessa, sä varmaan puhuit tästä B:stä, niin eettisessä ja ekologisessa pukeutumisessa on, että jos ihmiset on tietoisia siitä, mitä he ostavat, niin silloin se on myös globaalisti se säästää luontoa, tai sitten esimerkiksi voi puhua lapsityövoiman käytöstä, tai voi puhua tällaisista eettisistä ongelmista, mitä on, jos materiaalia tuotetaan kauhean paljon. Ja sä vähän jo aloitit sitä, mutta sä voit viedä sen paljon pidemmälle, että silloin voidaan ratkaista ehkä globaaleja ongelmia myöskin. Mutta sitten mitä negatiivisia puolia siinä on, niin joskus nämä eettiset ja ekologiset vaatteet on vaan niin kalliita, että niitä ei ole mahdollista ostaa. Ja joo, niin. Niin. Mm-hmm. Mä tiedän, onko siinä jotain muita huonoja puolia, että jos ostat hyvää laatua, niin ainakin se. Mutta mä ehkä itse, jos mä vastaisin tällaiseen kysymykseen, niin mä ehkä piirtäisin semmoisen niin kuin sen fenomenonin, mä piirtäisin sen tähän ja mä miettisin nopeasti pienen mindmapin, jossa olisi plussia ja miinuksia. Ja sitten kun mä alan puhua sitä mielipidettä, niin yritän ehtiä niin kuin monta. Joo, se on hyvä idea. Joo. Mutta nyt kun nopeasti ajattelee, niin toisena päivänä tulee hyvät ideat, plussat ja miinukset, ja toisena päivänä tulee huonot ideat. Et niitä vaan pitää vähän treenata ja miettiä eri asioista. Tämä on aika tavallinen kysymys myös kielikokeessa. Niin, joo, kiitos. Joo, kiitos. En tiedä, vastasinko hyvin vai huonosti, mutta yritin ainakin. Joo, mutta hei, hyvä.
Sitten on vielä. Kuka haluaa vielä puhua? Onko? Mä sanon. B. Mm-hmm. Ole hyvä. Mielestäni Tiina. Etisessä vaatteessa ihmiset eivät kautta mitään eläinen materiaalia tai ekologis vaatteet uskon, että ihmiset kauttavat huvia tai myrkyllisiä materiaaleja. Joo, eläinperäisiä tai eläinmateriaalia tai vastaava. Joo, erittäin hyvä pointti ja hyvä lisäys tuohon, mitä Asi sanoi. Eli siellä ei käytetä siinä materiaalissa mitään myrkkyjä tai eläimiä tai muuta. Hyvä. Joo, haluaks vielä nyt? Pascal ja Saima ei sanoneet tähän viimeiseen tehtävään. Haluatteko te vielä kommentoida lopuksi jotakin? Taitaa olla jotakin muuta meneillään siellä, mutta hei, me saatiin hienot esimerkit tänään ja kello on 9. Kiitos tämän päivän tapaamisesta. Oli taas mukava jutella ja nyt ehkä sitten seuraava vaate on pyjama, yöpaita. Eli hyvää yötä ja oikein hyvää loppuviikkoa kaikille. Kiitos paljon. Kiitos paljon. Kiitos paljon. Moi moi. Kuuluuko? No moi. Tervetuloa.